Osteoporoosia sairastavan liikunnan keskeinen tavoite on se, että pysyisi toimintakykyisenä ja sitä myötä saa elämänlaatua omaan elämäänsä ja pystyy toimimaan ja olemaan itsenäinen. Lisäksi on tärkeää, että osteoporoosia sairastava ehkäisisi niitä kaatumisia, koska suurin osa murtumista kuitenkin tulee niiden kaatumisten seurauksena. Ja niinpä on tärkeää, että siinä liikunnassa huomioidaan se, että se parantaisi sitä liikkumiskykyäsi, on turvallista se liikkuminen, kannattaa harjoittaa tasapainoa, kannattaa harjoittaa lihasvoimaa. Oikeastaan se turvallinen tapa saada sinne luustoon sitä ärsykettä, niin on nimenomaan sen lihasvoimaharjoittelun kautta. Lisäksi kannattaa kiinnittää huomiota ryhtiin, eli harjoittaa lihasvoimaa tuossa keskivartalossa, eli selkä- ja vatsalihaksia. Sitten jos on kiristäviä lihaksia, niin sitten venytellä niitä. Kannattaa välttää semmoisia repiviä liikkeitä. Eli vaikka tehdään reippaastikin ja reippaalla tahdilla sitä liikuntasuoritusta tai harrastaa liikuntaa, niin silti semmoiset kauhean voimakkaat liikkeet, repivät liikkeet jätettäisiin pois. Samoin vaikka luustolle on hyviä ne hypyt, niin osteoporoosia sairastava kannattaa semmoisia voimakkaita hyppyjä välttää. Tömistelyt sen sijaan on esimerkiksi oikein hyvä tapa vähän herätellä sitä luustoa. Samoin erilaiset tärähdykset yllättäen, niin niitä kannattaa välttää. Sitten on tärkeää huomioida se, että välttää sellaisia niin kuin ääriasentoja, jotka tarkoittaa sitä, että ollaan äärimmäisen koukussa esimerkiksi, tai sivutaivutus tai kierto, ja varsinkin nämä yhdistettynä. Eli missään nimessä ei tarkoita sitä, että ei voisi rankaansa liikuttaa esimerkiksi, mutta välttää niitä ihan äärimmäisiä asentoja. Ja sitten se, mikä liikkuessa kannattaa muistaa silloin, kun sairastaa osteoporoosia, niin on se, että on myös liikkuessa hyvä ryhti ja samoin toimiessa, eli muistaa, kun kantaa, nostaa, niin silloin miettii vähän, että se ranka on hyvässä asennossa ja se kuormitus tasapuolisesti joka puolelle.